Vaikka. Te, jotka olette seurannut mua kauemman aikaa YouTubessa, varmaan tiedätte, että tein jossain vaiheessa tosi montaa niitä en ole koskaan osaa. Se on vähän samantyyppinen video tosiaan kuin toi Never Have Ever Dirty Questions, mutta tässä ideana on se, että mä joko saan vastaa vai vaan en. Tai sit jos mä oon tehnyt se asia, mitä siinä väitetään, niin mun pitää juoda. Oikeastaan tässä pitäisi juoda tosiaan alkoholia, mutta mulla on tänään käytössä Novelle Plus, Multi B plus C videoyhteen, mangu ja guava. Tää varmaan näyttää, musta tuntuu, kun laitetaan lasiin, kun tää on läpinäkyvää, niin se varmaan näyttää jotain tiskivedeltä, mutta se on ihan tätä Novelle, että mä en myrkytä itteeni tällä videolla kuitenkaan. Mä en saa selitellä mitään, ja sitten toinen ero siinä on se, että siinä kysymyskin netistä, mä en nyt tosiaan kattonut näitä ollenkaan läpi, että jos lukee ruotsiksi, että 100 noloa kysymystä, ja mä en lukenut etukäteen, mulla ei mitään hajua, että mitä kysymyksiä on. Ja kysymys mä halusin tehdä tänne on se, että mä en ole tosi pitkään aikaa tehnyt näitä, en ole koskaan. Mä oon tehnyt tosiaan näitä Never Have I Ever, mutta siinä on kuitenkin pieni niin kuin ero. Ja mun mielestä tää on kiva, kun sä joudut juoda ja sä et sä sano niin kuin mitä. En tiedä, mun mielestä tää on tosi kiva tää idea. Ja koska mä en pitkään aikaa tehnyt niitä, niin mä haluan vähän niin kuin aloittaa alusta näin. En ole koskaan tänne sarjan NS ja sille päivitetyn version, koska on varmaan paljon asioita, mitä te ette musta vielä tiedä, mutta tän myötä saatte varmasti tietää musta vähän lisää. Joten jos sua kiinnostaa, niin jatka ihmisten videon katsomista ja mennään ensimmäiseen kysymykseen, heti kun mä katson juotavaa. Okei, ja ensimmäinen. En ole koskaan harrastanut seksiä enemmän kuin 10 henkilön kanssa. En. Mulla ei koskaan katkenut mikään luu. Ei ole. En ole koskaan harrastanut seksiä ulkona. En ole. Oho, pillitippu. En ole koskaan purassut ketään varpaasta. No siis. En ole koskaan tehnyt fritsua kenellekään. En ole koskaan sammunut, koska mä oon ollut sen verran humalassa. En ole koskaan rakastanut ketään niin paljon, että mä oon itkenyt sen ihmisen vuoksi. Oho. En ole koskaan syönyt paperia. En ole koskaan suudellut 30-vuotiasta. En ole koskaan harrastanut seksiä jonkun kanssa, ketä mä en tunne. Eli siis joku tuntematon basically en. En ole koskaan pelannut räsypokkaa. En ole. En ole koskaan tatuoinut itseäni. En ole. En ole koskaan laittanut mitään lävistyksiä tai että niinku mulla olisi lävistyksiä naamassa. Siis kropassa ylipäätään. En ole koskaan suudellut sammakkoa. En. En ole koskaan suudellut ketään, joka siis samaa sukupuolta edustavaa olevaa. En ole koskaan suudellut kenenkään muun tyttö- tai poikaystävää. Apua. En ole koskaan pettänyt jotain mun ystävän luottamusta. Pakko sanoa, että sanokaa yksi ihminen, joka ei olisi ikinä. En ole koskaan kokeillut kannabista. En ole koskaan kokeillut amfetamiinia. No en ole. En ole koskaan syönyt masennuslääkkeitä. En ole koskaan ottanut unilääkkeitä. En ole koskaan asunut sijaisperheessä. En ole. En ole koskaan pettänyt. En ole koskaan lyönyt jotain ihmistä, ketä mä rakastaisin. En ole koskaan oksentanut kenenkään päälle. Mulla ei koskaan ollut hammasrautoja. Ei ole. En ole koskaan viilellyt. Älkää tosiaan syttykö mua näistä kysymyksistä, mä en ole keksinyt. En ole koskaan harrastanut seksiä aikuisen kanssa, kun mä itse olen ollut lapsi. En onneksi. Okei, nyt tässä tuli siis kysymyksiä ja mun pitää vastata ne rehellisesti. Jos mä en ollut vastaan jostain syystä, niin sitten mun pitää juoda. Milloin sä itkit viimeksi? Eilen. Oletko iloinen? No mä en käy vastaan. Mä en tavallaan niinku tällä hetkellä... Mä oon aika neutraali, mä en ole iloinen enkä surullinen. Mä oon niinku aika siinä välissä. Oletko koskaan ollut uimassa alasti? Olen. Eli olen käynyt makuinilla, kyllä. Minkä väriset alushousut sulla on tällä hetkellä päällä? Mun alushousut on vaaleanpunaiset. Mikä on sun puhelinnumero? Mikä on kaikista romanttisin asia, mikä tiedät tai teko? No en mä osaa vastata. Tai sitten mä haluan, mä en osaa vastata, en mä tiedä. Mikä on pahin sairaus, mikä sulla on ollut? Kumpi mieluummin, komedia vai kauhuelokuva? Ehdottomasti kauhu. Voisi alkaa juomaan, oho. Haleja vai pusuja? Molempia, mutta jos on pakko valita jompikumpi, niin mä sanon varmaan, että haleja, koska enemmän ihmisiä mulla on, ketä mä haluan halata kuin ketä mä haluaisin pussata. Onko sulla vihollisia? Ei ainakaan sille mun puolelta ole ketään, ketä mä vihaisin. Mitä sä pelkäät eniten? Niitä on paljon, mutta siis yksi, mitä mä pelkään, niin on läheisen kuolema. Oletko tavannut joulupukin? No siis
ainakin feikki joulupukin joo. Milloin sä oot viimeksi puhunut henkilön kanssa, kenestä sä tykkäät eniten? Mä en usko, että se tarvitaan silleen, niin just joku esimerkiksi rakastaa mun veliä eniten ja äitiä, että milloin mä puhun niitten kanssa vaan silleen, niin kuin siinä mielessä tykkään, niin tota, mä en muista, milloin mä oon tykännyt jostain, niin tota, mä juon mieluummin. Milloin sä tunnet itses, tai milloin sä tunnet olevas kaunein milloin? Mä en osaa vastata tähän kysymykseen. Onko sulla lemmikkieläimiä? Ei ole. Mikä sun sähköpostiosoite on, jos mun pitäisi sanoa mun oikein, niin... Tämä on kaiken sama kysymys kuin joka oli jo, että milloin mä viimeksi olen surullinen, mutta itse se ei edes ole sama. Surullinen mä oon ollut viimeksi tänään, mutta en ole itkenyt tänään. Oletko alkoholisti? En ole. Viimeinen kysymys. Tunnetko alkoholistin? Jos tunnet, niin kuka hän on? Tunnen ja... mä voin sanoa ihan tämän nyt tosta juomisesta. Mä voin sanoa, että tässä oli kyllä vähän outoja kysymyksiä. Kaikki ei ollut mitenkään noloja, mitä tuossa luki, ja todella jänniä kysymyksiä tai jotka oli erittäin outoja. Esimerkiksi toi viimeinen tai sitten tohtava, johon mä ikinä syönyt paperia tai onko purassa jonkun varvasta. Mietin, että se, joka on kysymyksistä on keksinyt, niin miksi haluat tietää tällaisia ihmisistä? Mun ensimmäinen kysymys ihmiselle, jos mun pitäisi kysyä paha kysymys, ei jos, että ootko joskus purassu jotakuta varpaasta. Kaikilla meillä on omat mielenkiinnon kohteemme, että ei siinä. Kiitos super paljon, että katsoitte videon. Jos haluaisit toisen osan, ne heittäkää peukut ylös. Jos haluatte toisen osan, niin mä teen silleen se oikein, että saatte keksiä mulle pahoja kysymyksiä. Eli mä laitan mun Instagramiin, että saatte keksiä... Anteeksi. Että saatte keksiä pahoja kysymyksiä mulle, mä en otan niitä netistä enää. Ja mä joudun vastaamaan totta kai niihin kaikkiin. Tai silleen mä en saa valita, vaan mä joudun ottaa niin järjestyksessä. Laittakaa peukut ylös ihmeessä, jos haluatte toisen osan tätä videota. Kiitos vielä super rakkaat tätä videoa. Muistakaa teillä mun kanava. Muistakaa, että ihan niin rakkaita, mä rakastan tätä kaikkia. Ja mä nähdään mun ensi videossa, joten moi moi! Mua. Pakko muuten mainostaa, tää on mun veljen huppari, joka on saanut yliopistosta joskus. Ja mä oon pöllinyt tän siltä. En mä varsinaisesti pöllinyt, vaan mä kysyn, että saaks mä tän. Ja tää on sellainen yli iso. Tää on tosi kiva. Kaikki varmaan kiinnosti hirveästi.